Terve! Hyvinvointi on pienistä palasista rakentuva kokonaisuus, johon ei välttämättä tarvita suurta suunnitelmaa. Tärkeämpää onkin tehdä pieniä päivittäisiä tekoja sinun hyvinvointisi eteen. Tärkeämpää on keskittyä siihen, mikä tuottaa sulle hyvinvointia just tänään. Miksi sitten kannattaa keskittyä näihin tekoihin? No, tämmönen hyväkuntoinen, energinen ja hyvinvoiva on ikään kuin uusi normi. Tavallaan niin kuin uusi fit. Siihen ei tarvitse sitä, että pitää olla huippukunnossa, vaan riittää, että teet päivittäin pieniä hyvinvointia edistäviä tekoja. Mikä voisi olla siis pienin mahdollinen teko just tänään sun hyvinvointisi eteen? Otatko aamulla rauhansa happea sisään ja ulos, kun napsaat kahvinkeittimen päälle? Vai tuukko perheen kanssa vaikka lähipuistoon leikkimään ja ulkoilemaan? Vai hakkaatko ihan vaan palaan omenaa, jotta saat hieman lisää hedelmiä ruokavalioon? Teekö ehkä temppuradaan kotiin, niin voitte leikkiä perheen kanssa siellä? Vai käykö itsekseen happihyppylillä kotitien päässä? Tai lähettekö perheen kanssa pelaamaan pallopelejä pihalle, joka on yhdessä mukavaa liikkumista ja leikkimistä? Tärkeintä onkin siis tehdä päivittäin pieni teko hyvinvointisi eteen. Sillä tavalla voit tänään ja jatkossakin hyvin, kun pienistä palasista koostuu iso hyvinvointiasi edistävä kokonaisuus. Käy katsomassa alla olevan linkin kautta lisää tekemistä itsellesi ja perheellesi. Itse ajattelin, että tänään voidaan hyvin lähteä perheen kanssa vähän happihyppylylle. Mitä sitä ajattelit? Morjes!